No niin, tee on valmista. Olen mä tehnyt tätä ennenkin siis, mutta aika vihertävän, kellertävän sameata. On täällä hunajakin lusikallinen, mutta kyllä on metsäisä maku. Joo, mä keitin 15 minuuttia. Ja tästähän pystyy tehdä sitten vielä toinen satsi. Tehdään sillä lailla, että laitetaan siihen kuuma vesi päälle. Saa toisen satsi. Ja kolmas satsi vielä sitten keitetään 15 minuuttia. Että siitä saa useamman satsin. Mä juuan nyt tälleen, että pari kertaa päivässä, eli tuosta riittää nyt sitten vielä. Täytyy poit sullekin antaa. Mutta hyvin miellyttävän makuista, varsinkin hunajan kanssa. Siis maistuu sille, mille neulaset tuoksuukin. Mutta joo, se oli 7 kupillista, eli tänään 2. Ja poit sulle siitä ja voit laittaa jääkaappiin ja sitten taas jääkaappiin siis laittaa ne valmiit tuotokset. Kokeilkaa havupuu teetä. Mutta tosiaan, jos ette ole ennen kokeillut, niin maistakaa vaan vähän ja sitten seuraatte tilannetta, tuleeko allergisia oireita, koska hartsille voi olla allerginen. Mutta oikein hyvää. Tuli vaan mieleen, että olisi ihana tehdä tästä teestä niin kuin tämmöisiä marmeladeja. Niin kuin inkivääristäkin voisi tehdä. Joku toi Thaimaasta semmoisia inkiväärikarkkeja, niin oi että ne oli hyviä ja tulisia. Säilys vähän pitempään kuin tässä teemuodossa.